Hyvät kansanterveyden ystävät ja edistäjät, tervetuloa THL:ään. Tervetuloa vuoden 2017 kansanterveyspäiville. Tämä THL:n järjestämä kansanterveyden ja terveyden edistämisen ajankohtaispäivä on suunnattu kaikille terveydenhuollon ammattilaisille, kuntien sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoille ja muille terveyden edistämisen parissa työskenteleville. Kansanterveyspäivien perinteen mukaisesti tänään pyritään erityisesti jakamaan tietoa, joka on konkreettisesti hyödynnettävissä terveydenhuollon ja terveyden edistämisen työssä. Tämän kevään kansanterveyspäivillä käsitellään tarttumattomien tautien ehkäisyä ja hoidon toteuttamista. Nämä teemat ovat saaneet lisääntyvästi huomiota viime vuosina. Tähän on kannustanut erityisesti vuonna 2011 järjestetty korkean tason kokous ja sen jälkeiset kansainvälisen yhteisön päätökset. WHO on esittänyt 9 keskeistä tavoitetta, joihin kaikkien jäsenmaiden tulisi pyrkiä. Näihin kuuluvat muun muassa kansantautikuolleisuuden vähentäminen 1/4, lihavuuskehityksen pysäyttäminen, tupakoinnin ja suolansaannin vähentäminen 1/3, haitallisen alkoholin käytön sekä liian vähän liikkuvien osuuden vähentäminen 10%. Lisäksi kansainvälisesti pyritään hoitojen kattavuuden parantamiseen ja keskeisten hoitomenetelmien ja lääkkeiden saatavuuden lisääntymiseen. Suomessa tähän WHO:n haasteeseen on tartuttu. THL on arvioinut näiden tavoitteiden toteutettavuutta hyödyntämällä kansallisia tietoaineistoja, rekistereitä ja väestötutkimuksia. Arvioinnissa on todettu, että kaiken kaikkiaan Suomessa on hyvät mahdollisuudet päästä näihin tavoitteisiin vuoteen 2025 mennessä, mutta se ei tapahdu ilman aktiivisia toimia. Työtä tarvitaan väestön terveellisen ravitsemuksen edistämiseksi, liikunnan lisäämiseksi, tupakoinnin vähentämiseksi, alkoholihaittojen ehkäisemiseksi ja keskeisten kansanterveysongelmiemme hoidon tehostamiseksi. Suomessa tätä työtä tehdään nyt jo monilla tasoilla. Sosiaali- ja terveysministeriö johtaa työryhmätyöskentelyä, jonka tavoitteena on kansallisten tarttumattomien tautien ehkäisyn ja hoidon tehostamisen toimien suunnittelu ja toimeenpano. Potilas- ja kansanterveysjärjestöt ovat perustaneet tarttumattomat sairaudet -verkoston, jonka tavoitteena on, että valtio, kunnat ja järjestöt tekisivät entistä enemmän yhteistyötä kansansairauksien ehkäisemiseksi. Lääkäriseura Duodecim on järjestänyt useita kansallisia konsensustyöpajoja asian edistämiseksi. Ravitsemus on nostettu näkyvästi tämän päivän ohjelmaan. Kaiken kaikkiaan Suomessa väestön ravitsemus on viime vuosikymmenien aikana parantunut, mutta meillä on edelleen myös kansallisia haasteita. Suolaa, joka on keskeisin verenpainetta kohottava ravitsemustekijä, saadaan suomalaisesta ruokavaliosta edelleen liikaa, ja viime vuosina myös ravintorasvojen käytössä on nähty epäedullisia muutoksia. Näihin vaikuttamiseen tarvitaan kansalaisten omien valintojen tueksi myös paljon yhteiskunnan toimia, kuten elintarvikkeiden ja valmisruokien sekä joukkoruokailussa tarjottavien aterioiden keskimääräisen suolapitoisuuden ja rasvakoostumuksen parantaminen. Ei tulisi myöskään unohtaa ravitsemusmuutosten merkitystä keskeisenä osana pitkäaikaissairauksien hoitoa. Käypähoitosuositukset Suomessa ohjaavat jo tähän. Päivän aiheet ovat ajankohtaisia myös kansainvälisten lainsäädäntöuudistusten näkökulmasta. Suomen tupakkalakia on hiljan uusittu. Huolellisesti suunnitellut tupakkalain tiukennukset ovat vähentäneet väestön tupakointia.
Nyt tavoitteena on nikotiiniton Suomi vuoteen 2030 mennessä. Vaikka tupakoinnin suhteen kehitys Suomessa on ollut erittäin myönteistä, meillä on myös haasteita. Uuden tyyppiset valmisteet, kuten sähkösavukkeet, ovat lisänneet nuorten alttiutta nikotiinituotteiden kokeiluun. Jotta tavoite savuttomasta ja nikotiinittomasta Suomesta saavutettaisiin, on ehkäisytyössä kiinnitettävä huomiota erityisesti nuoriin ja terveydenhuollossa tupakoinnin lopettamisen tukemiseen. Myös alkoholilaki puhututtaa. Kansanterveyden, väestön hyvinvoinnin ja kansantalouden näkökulmasta valmisteltu muutosesitys on huolestuttava. Toteutuessaan ehdotetut muutokset lisäisivät alkoholin saatavuutta ja johtaisivat hintojen alenemiseen. Nämä varmasti lisäisivät alkoholin kulutusta ja sen myötä myös haittoja. Tämä aiheuttaa painetta sekä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa että järjestyksen valvonnassa. Mikäli alkoholilain uudistus toteutuu tämänhetkisten suunnitelmien mukaisesti, tulee sosiaali- ja terveyspalveluissa entistä tärkeämmäksi tunnistaa alkoholin riskikäyttäjät, ottaa asia puheeksi ja tukea asiakkaita juomatapojen muutoksessa ennen kuin käyttö muodostuu ongelmalliseksi. Hyvät kansanterveyspäivien osallistujat, toivottavasti saatte tästä päivästä paljon antia oman työnne tueksi. Päivän ohjelma on seurattavissa online-videoyhteydellä ja toivomme, että näin kaikilla asiasta kiinnostuneilla on mahdollisuus päästä osalliseksi kansanterveyspäivien annista. Lämpimästi tervetuloa ja hyviä päiviä.